Ennen tapahtui melko usein, että talon isäntä lähti ulkomaille rahaa tienaamaan. Vähistä rahoista kerättiin matkarahat ja niin isäntä lähti lähinnä Amerikkaan tai Australiaan. Vaimo jäi Suomeen lasten kanssa. Joskus matka jäi lopulliseksi ja kävipä joskus niin, että uudesta kotimaasta olikin löytynyt uusi vaimo, mutta Suomeen siitä ei tullut mitään tietoa. Kerran eräs vaimo lähti Amerikkaan katsomaan, mitä miehelle on tapahtunut, kun mitään tietoa ei tullut. Mies olikin mennyt uusiin naimisiin. Vaimo jäi myös Amerikkaan ja lapset elivät Suomessa lähisukulaisten hoivissa. Vaimokin löysi Amerikasta uuden kumppanin, meni naimisiin ja muutti Suomeen, rakensi talon ja he elivät siinä kuolemaansa asti. Eivät ne olot siellä, kuten ei Australiassakaan, hääppöisiä olleet. Kovin alkeelliset olivat asumukset ja olot muutenkin. Ei siellä ammattitaidoton suomalainen oikein rikastumaan kuitenkaan päässyt. Työt, mitä suomalaisilla teetettiin, olivat sellaisia, joita emämaan asukkaat eivät suostuneet tekemään. Vuonna 1887 Salonkylästä muuttivat Amerikkaan muun muassa Stefanius Juhonpoika Salo, 1872 Jaakko Heikinpoika Rauma ja Jaakko Antinpoika Löfbacka. Sodan jälkeen salonkyläläisiä lähti Ruotsiin tilapäistöihin, mutta osa heistä jäi sinne pysyvästi. 1950-luvun lopulla kaustislaisia nuoria lähti sankoin joukoin Ruotsiin paremman elämän toivossa. Muutamat lähtivät myös Amerikkaan tai Australiaan. Tällä hetkellä useampiakin salonkyläläisiä asuu edelleen Australiassa. Amerikkaan lähti Nikulasta yhdestä perheestä, lapsista 5, 4 vielä yhtä aikaa. Äidin miespuolinen sukulainen oli muuttanut Kanadaan. Hän oli vanha poika. Hän kirjoitti joskus ja lähetti kuvia talostaan ja muista samalla suunnalla asuvista suomalaisista, jotka olivat samaan sukuun kuuluvia. Muistan, että ainakin joulukortin välissä tapasi olla Amerikan rahaa, nähtävästi joululahjaksi tarkoitettua. Äidin veli meni nuorena Australiaan. Hän oli siellä 10 vuotta, mutta tuli kuitenkin takaisin Suomeen. Kyllä hän sieltä kirjoitti äidille joskus kuulumisia. Hän tapasi vaimonsa kuitenkin Suomessa. Hän toimi Australiassa maanviljelijänä. Hän kertoi, että kuivuus vei kaikki ja niinpä heidän oli luovuttava maanviljelyksestä. He muuttivat sitten takaisin Suomeen. Hänen vaimonsa oli Jepualta ja he asettuivat sinne sitten asumaan. Rohkeutta on siirtolaiseksi lähtevillä ollut, kun kielitaidottomina lähtivät kauas tuntematonta päämäärää kohti. Matkatkin kestivät jopa kuukausia, kun matkat tehtiin meritse. Tässä on sitten tämmöinen sanonta, että kaustislainen on köyhä eläessään ja rikas kuollessaan, mutta veteliläinen on päinvastoin. Tämän luki nyt sitten Vuokko Kaunisto.